lähdet kisoihin, sinä tai minäkin, niin emme päästä edes viivalle. Ei. Ei saada kaikkia ovia kiinni ja remmiä on joka puolella, niin siinä pitää ainakin vähintään yksi kaveri olla kisossa mukana, niin, että pääset edes lähtöön. Kyllä. Mulla on ainakin sellaiset autot yleensä, että pitää olla melkein kolme miestä, että saa ovet kiinni. Joo, kyllä niin on monta kertaa vähän ongelmia näissä jenkeissä. Se on moro. Nyt ollaan saatu korityöt aika lailla hyvän malliin tässä Fiatin kanssa ja me ollaan ruvettu pakkeloimaan tätä ja valmistamaan tätä siihen, että saadaan viedä tämä tuonne JM-autolle maalattavaksi. Tänään lähdetään haastattelemaan vähän autourheilun konkaria Sillanpään Juhaa ja katsoa vähän, että mitenkä jokkis on muuttunut siitä, kun ajettiin 80-luvulla, jos verrathan tähän 2020 vuoden harrastamiseen. Ja vähän käydään läpi Juhan moottoriurheiluuraa. Juha on tehnyt tosi kovan uuden moottoriurheilun parissa. Ajunut tosi montaa eri lajia ja menestynyt hyvin. Käydään vähän katsomassa Juhan meininkejä ja tullaan sitten vähän katsomaan Fiatia lisää. No niin Juha, sä oot varmaan yksi Suomen, jos ei En mä nyt Suomen ole. Härmä! Niin, mutta kumminkin niinku aktiivisempia moottoriurheiluharrastajia ja jokkiskuskia. Sä voit ajaa ihan hyvin parikin kisaa viikonlopussa ja monta luokkaa, niin mistä sun moottoriurheiluura on niin kuin lähtenyt? No, joskus 70-luvulla niin Ylihärmässä oli sellainen rallikuski kuin Humalan Martti ja se reenasi siellä kyläteillä ja se oli niin hieno katsoa, kun Askoonalla vedettiin illalla ja öisin kyläteitä, kaasupohoja, niin se oli jonkunlainen sykäys, että pitääpä joskus tulla kokeiltua sitten vanhempana. Sitten tietysti laitettiin peltoautoja ja kierrättiin pellolla rinkiä. Sitten ruvettiin käymään Huuranarin kanssa Viitalajorman tallilla joskus 13-vuotiaana. Ja siellä saatiin kova opetus joka miehluokkaan, kun Jorma pärjäsi tosi hyvin ja autoja meni kaupan. Ja me purettiin volsuja ja aina autettiin siinä, minne pystyttiin ja kierrättiin kisossa mukana. Niin siitä se sitten lähti. Aloititko se sitten nuorten luokassa? Oliko silloin nuorten luokka? Niin kuin? Ei ollut nuorten luokkaa. Piti olla 19-vuotias, kun piti saada 80 lätkäkin ikkunalta pois. Että siinä on iso ero tähän päivään. Joo, kyllä. Että silloin ei ihan käynyt niin, että kun täytit 15, niin sait ruveta päästämään. Ei, silloin oltiin vielä penkalla. No sen jälkeen sitten, kun sä pääsit 19-vuotiaana ajamaan joka miesluokkaa, niin mitä siitä sitten seurasi niin kuin tulevina vuosina? No, silloin ajoin Lappeenjärvellä ensimmäisen kisan ja jännitys oli niin kova, että en nähnyt lähettäjäkään ollenkaan, että minä se seisoo. Tai lähdin sitten, kun muut lähti. Muiden perään. Niin, joo. Ja kisat yssäsi jokin parin kolmen lähdön jälkeen, mutta seuraava kisa oli sitten häijylyajot Härmäs ja siellä pääsikin jo sitten B-finaaliin, että se oli niinkö siihen asti niinkö hyvä aloitus, että kun joutuu äijien kanssa heti ajamaan. Oliko se 80-lukua vai? Se oli 85. All right. Että sittenhän meillä oli siellä Kujalankylällä, perustettiin sellainen kuin Moukari-tiimi. Että siinä oli Pekin Timo ja Kurkimäen veljekset ja Huhta ja muutamia muitakin. Ja kaveriporukalla ruuvattiin autoja ja välissä joku pärjäs ja yleensä ei oikein hyvin pärjätty, mutta kova oli yritys. Joo. No kuinka sitten, kokeiliko sä joka miesluokan jälkeen, lähdikö sä ajamaan sprinttiä vai? Joo, no sitten aloitettiin jo ennen korttiikää autosuunnistuksessa, olin kartturina muutamissa kisoissa, että sillä niin kuin lähdettiin ja sitten tuli jokkis ja sitten oli rallis kartturina muutamilla kuskeilla ennen kuin pääsi itse ajamaan. Ja siinäkin oli hyvä, kun Pekin Timo, se oli samalla luokalla yläasteella ja pyörittiin siinä samalla nurkilla, niin ostettiin 1300, tai Timo osti 1300 sen eskortin Seinäjoelta ja siinä oli vielä pieniä moottoriongelmia heti aluksi ja sitten sitä viksattiin ja maalattiin ja
muistan, että ei kerinyt musta maali vielä kuivammankaan, kun lähdettiin jo kokeilemaan, kuinka auto toimii. Ja sehän meni isoihin laskuun katollensa saman tien, mikä oli täynnä lunta, että siitä tuli mattamusta eskortti kerralla, mutta ei muita ongelmia. Ja sitten lähdettiin tuonne Lapuaralliin ja paikalliset ammattikattojat sanoivat, että pitää mennä ekkokurviin katsomaan, kun näkyy pojat reitillä. No, me siihen aikaan oli varmaan 40 ajajaa siinä 1300 P-junnu luokaskin. Ja niin välissä oltiin ojaskin ja muuten mentiin aika hyvin ja tultiin maaliin, niin porukka juoksoo varikon tai sinne kilpailukeskukseen, että olet ollut toisia. Että mä sanoin, että no kyllä hyvin meni, että luokas toisia, niin me oltiin Korpelankin mun Auri Quattron jälkeen yleiskilpailun toisia. Jaa, että se oli Timo ajoi lujaa ja se oli kyllä kova aika. Se oli varmaan hieno startti tuolle. Oli rallihommille. Että sitten oman ralliauton ostin Ovaskan Petriltä 1300 eskortin ja menestys ei ollut oikein. Välissä tuli hyviä pätkiaikoja, mutta kyllä parahiten kaadettiin 2 kertaa rallissa. Niin just. Että ei paljon nosteltu, mutta romuokin tuli. Joo. Jatkuu sulla kauan se rallihomma, kuinka se sitten lähdit ajamaan rallikrossia ja tällaista? Joo, no jokkista mä oon ajanut aina muiden lajien sivus, että se on, ei ole yhtäkään välivuotta ollut 85 vuoden jälkeen. Että sitten me rupesin, no ajoin mä rallia sitten ajunnut, ja se loppu menikin aivan hyvin, kun oli Härmäs ensimmäinen ralli 90-luvulla, ja sinne piti saada auto. Ja ostettiin taas uusi eskortti, tai Päivi sen osti, päätti päästä Harrin kanssa ajamaan. Se onkin ainut eskortti, mistä on jäänyt vähän rahaakin, kun on myyty pois sitten, kun on lopetettu rallihomma. Ja se Härmärallista oli luokkavoittoja, sitten Alajärvirallis ja Pohjanmaarallis. Ja se vuosi tuli pelkkää toloppaa siitä luokassa. Ja rallit loppuu siihen, kun loppuu rahakki. Niin justiin. Ja sitten ajettiin taas jokkista ja sitten laitettiin, no sitten ajettiin jäärataa SM:ää aika paljon. Viitalle Jorman autolla ja omalla Volsulla ja 2 volkkaria aina kuljetettiin kisoihin. Mutta ei mitallia tullut niille, mutta joskus oli 3 joukossa. Joo. Koettiin lyhyttä ja pitkää piikkiä. Ja sitten sen jälkeen ostin KRC-Volvon ja sillä sain SM-hopiaa. Ja sen jälkeen siirryttiin SRC:hin ja sitä kierrettiin muutama vuosi, mutta kyllä yleensä kerran kaudessa olin 3 joukossa, mutta SM mahtoi olla 5. paras sijoitus. Että siitä muutama vuosi ja sitten taas enemmän jokkista. Ja nyt kun on tullut 50 täytöön, niin sittenhän on auennut aivan uusi maailma, kun on saanut ruveta aivan 2 luokkaa. Joo. No, olet aina ajanut jokkista ja sitten siinä sivussa vähän näitä luokkia. Kyllä. Että joo, ja aika paljon silloin kun ajettiin sivus jokkista, niin autot ei ollut, ne oli pääasiassa aina kuplan koneella. Joo. Ei nyt oikein hyvin pärjätty, mutta hauska oli aina lähteä kisoihin. No sä oot ajanut niin kauan, niin kuinkas jos me verrataan 80 ja justiin silloin kun ajot 85 ajot siellä häijyilyys ja nyt jos verrataan 2019-2020 tämän ajan jokkista, niin kuinka tämä laji on muuttunut tässä 40 vuodessa? No se on aluksi niissä autoissa, no silloin kun Viitala ruvettiin kulkemaan, tekemään niitä autoja, niin silloinhan se ei ollut volkkariski, pitkäiskumoottorit, tuplakaasarit. Autoissa ei tehdä kovia kevennyksiä niistä, leikattiin ovista pellit irti ja kirjapainopelliä, popniitilla ovihin kiinni ja taiteltiin konepellit alumiinipellistä, niin ne oli varmaan kyllä hyvän näköisiä. Kyllä. Että se oli sitä aikaa, mutta sitten kun mä rupesin itse ajamaan, niin ei enää sanonut pitkäiskuja ja kaasarirajoitukset tuli ja sellaiset. Ja eihän niissä autoissa ollut aina edes välivaihdelaatikkoa, että lukko hitsattiin. Mutta kyllä niissä sitten rupesi olemaan puolikas aina 4. paikalla, että sillä kaavalla se mentiin aika pitkälle. Ja se, että ajajia oli silloin paljon. Parhaimmissa SM-karsinnoissa kauheallakin, oliko niitä 240 ajajaa tässä kakkospiirissä. Joo. Ja Lappeenrannalla oli kerran 2 päivää sekin SM-karsinnat.
ja jäsenten välisiä pidettiin paljon, että Jepuollakin ennen kuin oli tuo nykyinen rata, niin kierrettiin soramonttoja siinä ja siellä oli 60-70 ajajaa. Ja sitten tuota, rupesi tosiaan niiden bokserien jälkeen, mitähän lukua se oli, kun rupesi tulemaan niin kuin vesikoneita? Mahtoi olla 90-lukua, että oli kuin Pellon SM silloin, mihin niitä rupesi tulemaan. Ja sittenhän se kehittyi aika paljon ja oli tietyt halttuset sun muut, mitkä teki huippumoottoria silloin. Että nythän on tasaantunut mun mielestä, että nyt pystytään ympäri Suomen tehdä ihan ykkösmoottoria. Ei ole enää muutaman miehen varassa ne parhaat. Tietysti joku Marne on oma lukunsa, mutta muuallakin kyllä tulee nyt hyviä koneita. Minkälaiset on sellaiset kohokohdat sun moottoriurheilu-uralla, jotka on niinku jäänyt mieleen? No, yksi erikoisimmista kisoista on, kun oltiin JP ja Paavon kanssa tuolla Raahes. Oli parikymmentä astetta pakkaasta ja aamulla saatiin auto käyntiin ja mä lähdin sitten sinne, aika kaukana oli se lämmittelyrata ja olikin tosi hyvä rata, että siellä sai vähän vauhtiakin, niin mulla oli isot talvikengät jalas ja innostui vähän liikaa ja jäi saapasta tuonne polokymmien väliin jumiin ja meni monta kertaa jäällä katon kautta ympäri sinne hankeen, että oli niin paljon lunta, että mä en päässyt autolle katollansa niin poiskaan sieltä, että se oli sellainen jännä kokemus, että tuli aivan paniikki, että syttyykö palamaan. Mutta siinä sepittiin auto, oli huonossa kunnossa, mutta varaus oli aika paljon joukossa ja Pultti-Pekka itse asiassa etutolpan ja lopuksi oltiin Jontu ja Lehtola Jonin jälkeen kolmansia, että kannatti ruuvata, että mä uskon, että siinä vaiheessa olisi aamulla auto oli tuusan paskana kentällä, niin muutama muu jätkä olisi kyllä lähtenyt pois, mutta ei Julien. Joo. Kyllähän ne liigakisat varmaan on sellaisia mieleenpainuvimpia ja kun mekin ollaan muutama 3 pronssimitalia saatu, minä olen itse ajanut, niin ne 2 ensimmäistä oli Pihtiputalla ja Honkajoella ja kaikki oli meidän oman seuran kuskia. Ja muistaa siellä Honkajoellakin, niin se viilikseen, kun saatiin mitalle, aika hyvä panostus oli kaikilla siihen kisahan ja tosi paljon tuli romua, että meillä kaatuu autoja koko ajan. Mutta niin vaan, pronssimitali tuli tiukan taistelun jälkeen ja muistaa sitä viilistä siellä varikolla, kun huolto ja naiset itki ja kaikki, niin se oli kyllä mahtava tunne. Joo. Silloin. Että, sitten tietysti, kun Härmäs oli liigafinaali, kun seuraan tullaan kultaa ja bronssia, niin olihan sekin aika huima. Vaikka itse makasin palkintojen jaon aikana Seinäjoella, sain aivotärähdyksen, kun kaatuin eri ajusten. Ja Pellinen makasi vierisellä Petillä, sillä kävi paljon huonommin kuin mulla, mutta kyllähän sekin oli kova suoritus silloin Härmältä. Kuinka sitten tarjoukset meni niissä kisoissa? Kerkesitkö se tekemään tarjouksia? No mä tulin ambulanssilla. Mulla oli sellainen homma, että mulla jäi katsastuskortti housun taskuun ja haalarit oli päällä, kun lyötiin ambulanssiin, niin mulla oli kiirus. Mä kerkesin sitten, kun autot myytiin ja auto meni kaupan, mutta ja mä sain tehdä suojakin sitten, vaikka mä tulin vähän myöhään sinne. Joo. Mutta olihan se ihan erikoinen kisa. Sai mitallin kumminkin käydä hakemassa. Niin, mitalli saatiin, että olihan se. Siihen aikaan varmaan, siihen asti siis jokkiskisosta varmasti vaarallisia tilanteita oli, tuli rajuja kaatoja ja autot oli niin kovia, niin se oli kyllä kova kisa. Kyllähän se silloin Kokemäen nuorten SMS, kun harvoin ollaan panostettu, mutta siellä oli Joonaksella hyvä moottori ja hyvä auto ja sunnuntaina ensimmäisessä lähdössä hajosko sitä laatikko vai perä ja keräilyihin. Ja silloin oli kyllä näki sen, että tuli auttajia, aivan vierehiäkin ihmisiä tuli ruuvaamaan, vaihtamaan laatikkoja, piti vaihtaa vetarit. Ja siinä ei kyllä uskoisin, että meni 20 minuuttia suurin piirtein, puoli tuntia, kun auto oli taas pyörillänsä. Ja Kumpulan Pete koitti varikolla, että toimii vaihteet ja kaikki. Niin se on ainut kerta, kun on tullut tippa silmään, että oli niin hyvä yhteiseenkin porukalla. Ja sitten vielä tuli SM-bronssi. Joo. Kova taso on se saa finaalissa. Ja sitten vielä autosuoja ja
samalla autolla Joonas voitti Pellos sitten. Että se oli hyvä että pääsi kaksi hyvää suoritusta ja samalla autolla. Oli sama kesä vielä. Joo, saa heti perään. Joo. Kyllä. Että en mä tiedä itsellä mitään sen kummempia. Se on vaan muista enää, että mikä on parhaimpia omakohtaisia, mutta nuo kaksi mielenpainovaa kisaa ainakin on ollut, että se kisoja tulee mennä. Joo. Juha, minkälaisia neuvoja sanoisit sellaiselle, esimerkiksi kun minä olin silloin joskus 5-6 vuotta sitten, että ei kauheasti ollut tietoa, taitoa niin kuin joka miesluokasta ja mä olin paljon peltoautolla kiertänyt pellolla ja oli kumminkin sellainen, että halusi niin kuin lähteä harrastamaan moottoriurheilua, niin minkälaisia neuvoja sä lähtisit antamaan sellaiselle kaverille? No, kyllä siinä varmaan pitäisi aina katsoa sitä omasta kunnasta, että onko siellä ajajia ja lähteä vaan rohkeasti niiden tallille ja lähteä sitä kautta, että on avuus siellä ja löytäisi sellainen tiimi, mistä olisi mahdollisuus saada nuorten luokkaan auto, koska muutenhan se on aika vaikea tyhjästä lähteä harrastamaan, että kyllähän nämä suurin piirtein kaikki tulo, että kaverit ajaa tuttu tai perhe yleensäkin niin harrastaa, niin kyllä niiden lapsista on tai niiden lapsilla on paljon helpompi kyllä lähteä tähän lajiin mukaan, koska kaikki maksaa ja pitää tietynlainen kalusto olla, että pärjää edes jollakin lailla, että into säilyy siihen. Että meillä Härmässä on tietysti ollut, että on ollut kymmeniä vuosia ajajia aivan alusta asti ja sitten niiden lapset on lähtenyt ajelemaan ja sitten meillä on ollut aina nuorten luokan kuskia tosi hyviä, ihan Suomen kärkiä ja mitallistia on monta ja viime vuonnakin, että on SM-kulta ja SM-bronssi, Isotuisku ja Suutarinen, Kalliokosken Roni, Pistepörssin voittaja, että on ollut tosi hyviä kuskia ja nytkin on aika paljon nuorten luokan kuskia seuras ja kyllä se siitähän se lähtö, että laji jatkuu, että koska nythän on selvästi nähtävissä, että joudutaan kisojakin perua, kun ei ole tarpeeksi kuskia. Että toivotaan, että nuoria saadaan lajiin ja itse on ainakin yrittänyt antaa ajopaikkoja. On ollut sellainen auto ja kylämiehille, että pääsevät kokeilemaan. Kyllä. Ja tässäkin varsinkin kiteytyy se, niin kun se tiimin tai joukkueen niin kuin tärkeys, vaikka tämä on niin kuin yksilölaji sillä lailla, että sä oot yksin tuolla autossa, niin se on kumminkin tosi tärkeää, että sulla on se porukka siinä ympärillä. No, en tänä päivänä yksin sä lähdet kisoihin, sinä tai minäkin, niin ei me päästä edes viivalle. Ei saada kaikkia ovia kiinni ja remmi on joka puolella, niin siinä pitää ainakin vähintään yksi kaveri olla kisossa mukana, että pääset edes lähtöön. Kyllä. Mulla on ainakin sellaiset autot yleensä, että pitää olla melkein 3 miestä, että saa ovet kiinni. Joo, kyllä niin on monta kertaa vähän ongelmia näissä lenkeissä. Tiivistethän sun viime jokkiskausi tähän. Montako kisaa tuli ajettua ja minkälaisella menestyksellä? Viime vuonna, no jäärätä ajettiin SM:ää yksi viikonloppu ja siellä hajosi ekkupäivänä vaihdelaatikko ja toisena päivänä moottori. Että yhden finaalissa oli viides. Että se oli taputeltu se. Sitten mä tuumasin, että nyt sitä ajetaan jokkista reilusti. Ja ajettiinko me 26 vai 27 kisaa jokkista. Joo. Että siinä se olikin aika hyvä vuosi, että pistepörssien paappoja ykkönen ja yleisen kolmonen. Ja tuli 30 A-finaalipaikkaa. Että puolet suurin piirtein paapoista ja yleisessä. Joo. Että ei mennyt vetoaksella ja auto kesti aika hyvin, että muutamia räjähdyksiä tuli, että paremmin olisi voinut mennä, mutta paljon huonomminkin olisi voinut mennä. Että pääpiirteittäin hyvä kausi. Niin, no joo, kyllä se ehkä paras oli, että tuli yli 40 pyttyä. Joo. Onko ensi vuodelle minkälaisia suunnitelmia, tuloko sellaisia kohokohtia, että lähdet oikein panostamaan johonkin kilpailuun ja kuinka paljon meinaat ensi kesänä päästään sitten? No en mä tiedä, että varmaan samalla kaavalla suurin piirtein kuin nytkin, että nyt on laitettu autoja kuntoon aika paljon talven aikana ja ei tarvitse sitten kesällä koko ajan ruuvata. Joo. Että mulla on 9 jokkisautoa nyt, että sillä päästään hyvin matkaan ja
sitten ei mitään sen kummempia tavoitteita ole, että ajethan näitä nurkkakisoja kierrellään. Ja... No kuinkas sä oot ajanut nyt niinku tosi montaa eri lajia ja näin, niin minkälaista, tai niinku, millä lailla sä oot niinku oppinut uusia asioita? Mikä on se sun tapa lähteä opettelemaan uusia asioita? No kyllä mä oon vaikea oppimaan uusia, että kyllä tietysti nyt on vähän tullut näiden vesimoottorien kanssa tutummaksi, mitä ennen ei tehnyt ja alustaakin vähän tietää jo kattua. Ja kyllä tässä käy mun tallilla aika paljon viisautta, mikä auttaa, että autot olisi parempia. Että aika paljon on kaveria kyllä, miltä voi kysyä ja aina moni huomaa virheen mun autossa, että tietää korjata. Että. Mutta kyllähän on vanhan liiton mies, että ei suorakytkennellä vaihdeta ikään ja varmaan reaktioskin jo hävitään aika paljon nuoremmille. Ei mitään, kiitos paljon haastattelusta. Tässä tuli paljon hyvää juttua. Joo. Vähän tuli tökittyä tämä puhe, mutta ei ole tottunut oikein mikään juttu tuokin on. Joo, ei mitään, tämä oli kiitos hyvä. Kiitos itsellesi. Jes, kiitos. Tätä viiättiä nyt on viime viikko aika lailla tehty tämmöstä hifistelyhommaa ja ollaan tosiaan pakkeloitu tää ja tässä on tosi kova pakkeloiminen ollut, koska tää on tosiaan tämmönen vanha auto ja tosi paljon oli tällaisia niinku kosmeettisia juttuja, kun tuntuu, että jokaisessa näissä 133 on joku vaari peruuttanut tuon oikean takalonkan tuon pimian puoleen johonkin katutoloppahan. Että yleensähän näitä nyt vehkeitä ei niin kauheasti hinkata ja pakkeloida ja käytetä tuohon maalipintaan niin paljon aikaa, mutta tää on vähän eri tapaus, kun tosiaan ajateltiin tuoda tätä vähän johonkin näytille ensi kesänä.